No niin, sillä tapaa osaa ne muutkin antaa vinkkejä kuin tyyne. No niin, se siitä. Kun mulla nyt on tässä puheetkin ja studiossa ei oikeastaan näy ketään. No, taiteilija Salminen näyttää lukemaan tuolla lehteä. Niin, mulla on puheet, niin mä aion tässä nyt opettaa teille yhden jutun, jonka mä haluan opettaa. Ettei tarvitse käydä kalleita kursseja, vaan kun kerran voi telkkarissa antaa ohjeen, niin minä annan. Nimittäin tää lampana, se on ihana. Kun on niin justi, että kun Helsingin herrojen kanssa ja muutenkin Suomen herrojen kanssa, kun meinaa jäädä niin kuin ihan juttu puolelle, tuo juttu aina, nyt kun on tää lampana tullut, niin siellä pääsee niin kuin ihmiset paljon lähemmäksi heti toisiaan, kun siinä saa olla aika sillä liki. Ja se sopii meikäläisille oikein hyvin. Se on ihana biisi kanssa. Mä näytän. Joo, lampana saa siis. Sinulla on hyvin semmoisia rentoja, siellä on... Niin siinä vaan laitetaan niinku lantioon. Noin, pari kertaa tonne noin. Ja sitten pyöräilee. Ja tää jalka saa hinkkaa siis niinku partterin tosiaan, että jalkaväliä. Sillä on oikein niinku Ronskiman kanssa, kun ne nyt sotkeli ihan rikki. Voi kuis... Tulisikohan toi Salminen? Simo Salminen, taiteilija Salminen. Tulkaa, mä opetan lampadaa. Tanssitaan lampadaa vähän. No ei se mitään pää näytä. Ota siitä myötärä, ota kunnon. Noin. Pärjätään vasemmalle vai oikealle. Periaate. Niin kun lopettaa semmoista tankon äsken. Ja sitten periaate on siitä, että saat työntää tonne väliin oikein. Ai tyyli. Tyyli vie nyt. Niin käydä syvemmälle vaan. Noin. Just laita. Noin. Rennommin, paljon rennommin. Toiseen suuntaan väli. Pyörittää. Vanha. Mille eteenpäin näin? Eikö se ihana? Mennään. Jatkaa tuonne.